Lopsa kasvanut. Kumpulissa. Koronalapsia ne sanoo. No niin, joo. No siis sehän lähti liehuvillipuin alkuun, mutta sittenhän siinä tuli sellainen pieni muotoinen lasku tuossa tynnyrin jälkeen. Et sen jälkeen mikään ei ollut enää entisensä. Se tietysti väkisin näkyy täällä, että se alku oli kyllä, mentiin liehuvillipuin ja häntä pystyssä ja huulet tötteröllä, mutta sittenhän se sitten vähän rupsahti alaspäin. Mutta toimintakyky yhteisarvosana 1A kohtuullinen, että kelkka menee ihan mukavasti, vähän ottaa aikaa ja siitä niin kuin ehkä menee enempi taistelulla kuin toimintakyvyllä, mutta pimeässähän siinä on ihan toimintakykyä mukana mukavasti, mutta kyllähän siinäkin sitä määrätietoisuutta olisi saanut vähän enemmän olla ja siellä rupesi sitten näkyy se, että niitä lointasäpsimisiä. Ja tietysti siellä näkyy vähän pehmeyskin. Mutta yhteisarvosanana tosiaan tuo 1A kohtuullinen, että oikeastaan se mikä sen pudotti tuota kakkosta selkeämmin on sitten toi seinä, että sillä kuitenkin ominaisuuksia on aika paljon eikä se saanut mitään niistä esille. Terävyys 1P-koira, joka ei osata lainkaan terävyyttä, että se oli kyllä ihan maansa myynyt alusta loppuun asti, kun taas sitten puolustushalussa +2 suuri hillitty, että se aloittaa välittömästi ja jatkaa loppuun pikemminkin vaan kiristää, että se meni kyllä ihan sillä lennokkaasti. Taisteluhalu 2A kohtuullinen, ihan vetää oikeinkin mukavasti pehmeitä, mutta kovassahan se ei se oikein se ote pysy ja se on aika rauhatonkin, mutta toki sitten se paranee kyllä loppua kohti, että siinä mielessä oikein mukava. Mutta tuo hermorakenne putoo tuohon 1 P-hen, eli hermostuneen pyrkimyksiin, että sen tynnyrin jälkeen siihen tulee sitä ylimääräistä säpsimistä. Ja eihän se nyt ihan tuossa kelkallakaan sillä oppikirjamaisesti mennyt, että vähän siellä oli sitä näpsimistä ja ylimääräistä touhuamista, ettei se saanut itsensä sillä alas. Ja hyökkäyksen jälkitilanne kyllä vähän varovainen, mutta ihan korrektihan se siinä oli. +3 vilkas temperamentti, että niin kun otettiin tuolta hermoista sitten tuo ylimääräinen touhuaminen, mitä se nyt käsittääksemme hyvin pitkälti oli, että niin kun temperamentiltaan niin kauan kun tässä ollaan alkutestejä, niin se reagoi ihan normaalisti eikä lähde purkamaan niin kun sen enempää kuin mitä nuo hermotoret kertoo. Hieman pehmeä tosiaan, niin osansa varmaan tuossa tynnyrillä, mutta sitten tuolla pimeässä niin kyllä se hyvin karttaa sitä kohtaa, missä vähän pahasti on ääntä kuulunut. Ja toki tietysti myöskin toi seinä, että jos olisi kovuutta enemmän, niin ei se ehkä menisi ihan touhuun. Hyvä tahtonut luoksappaistava on laukausvarma ja 171 pistettä ehdottomasti testi. Ei nyt niin huonosti mennyt, mutta siihen alkuun nähden niin tuli siinä loiva lasku. Joo, pieniä yllätyksiä. Näin voi käydä.